No niin, siitähän se lähti pyörimään tässä. Olen ihmetellyt, tai valitan sitä asiaa, että kun ei meinaa olla tarpeeksi valituskanavia, niin kun huomenna tulee taas tämä mainio Kansanradio, niin todellakin, että missä ohjelmassa voi valittaa, niin pitäisi olla enemmän ohjelmia radiossa ja TV:ssä, missä voi valittaa. Eli sitä valitan, että ei ole tarpeeksi näitä valituskanavia, mitä tässä näin. Tulin tänne hiljaiseen paikkaan, niin tulin tänne lähetystä tekemään. Ja huolenaiheena on myös tämä Suomen nyt sinänsä kohtuullinen tämä kilpahiidon taso, mutta näin kun itse olen enemmän tämän murtomaahiihdon harrastaja, niin ehkä siinä lajissa en ihan parhaiten enää pärjäisi, vaan saattaisi olla tuommoinen nopeampi latu, niin saattaisi olla paremmin sopiva, että voisin paremmin pärjätä alamäki hiihdossa, eli laskettelussa, pujottelussa, suurpujottelussa, supersuurpujottelussa, syöksylaskussa, nopeuslaskussa, mitä näitä on tämmöisiä vauhdikkaita lumilajeja, niin saattaisi paremmin pärjätä. Ja siellähän on lyhyemmät sukset, kun ne on niitä uusia suksia, millä menee käännökset sukkelemmin. Ja kun on tätä painova, niin voisi tulla rivakasti alas. Mäkihyppyssä saattaisi olla vähän liikakin tätä painoa, että se ei ole ehkä ihan se paras, mutta ainakin varma alastulo siellä, mutta näin, että tämmöinen